Maailma muuttuu nopeasti ja koulut yrittävät pysyä perässä tässä muutoksessa. Vaikka ilmapiiri on innostunut, vauhti ja vaatimustaso on kova. Ja haaste ei ole ainoastaan suomalainen. Se on täsmälleen sama kaikissa maailman maissa. Opettajilta vaaditaan koko ajan enemmän. Pitäisi opettaa uusia taitoja uusilla tavoilla, käyttäen uutta oppimateriaalia ja uutta teknologiaa. On vaikea kuvitella mitään muuta ammattia, joka olisi samaan aikaan yhtä tärkeä ja yhtä haasteellinen kuin opettajan työ. Paine on kova, joka päivä täytyy onnistua. Tässä työssä vanhempien tuki on todella tärkeä. Vanhemmat voivat auttaa opettajia monilla eri tavoilla. Yksi mielenkiintoinen esimerkki koulun ja vanhempien välisestä yhteistyöstä löytyy Espoon Steiner-koulusta, joka on halunnut panostaa perinteisten oppiaineiden lisäksi erilaisten elämäntaitojen opettamiseen ja ottanut vanhemmat kiinteäksi osaksi prosessia. Elämäntaitoja on kaikki empatia, myötätunto, vuorovaikutus, sinnikkyys, sosiaaliset taidot, ystävällisyys, rakkaus. Sellaisia taitoja, joita tarvii elämässä. Elämäntaitojen ja siis tämän elämäntaito-opetuksen idea on se, että koulussa opetettaisiin myös sellaisia asioita, jotka vaikuttaa koko meidän elämän onnellisuuteen, hyvinvointiin, ihmissuhteisiin. Että lapset oppisivat koulussa pidemmän ajan kanssa systemaattisesti elämään kokonaisina ihmisinä ja hyödyntämään niitä elämäntaitoja sit myös siinä opetuksessa tai oppimisessa. Ja pelkästään tästä on tullut vanhemmilta tosi ilahtunutta ja kiitollista palautetta, että onpa hienoa, että te opetatte näitä asioita lapsille tai että koulu systemaattisesti opettaa ja se näkyy siellä kotona. Koulu ei suinkaan ole paikka, johon vaan se lapsi menee ja josta se tulee, vaan kyllä minä vanhempana ja sanoisin, että moni muukin kanssavanhemmista niin haluaa muodostaa tiiviimmän suhteen siihen kouluun. Täällä koulussa on ollut tapana, että edellisen vuoden ykköset ja heidän vanhemmat järjestää juhlan, tervetuliaisjuhlan seuraavan vuoden ykkösille, aloittaville ykkösille ja heidän vanhemmilleen. Ja totta kai se jo lämmittää mieltä ja avaa mielen ja sydämen ihan eri tavalla, kun saa tulla semmoisen pöydän ääreen ja tuntee itsensä niin tervetulleeksi. Meillä on vanhempainiltoja aika usein, kerran kahdessa kuussa suunnilleen, jotkut pitää kerran kuukaudessakin, jossa vanhemmat keskustelee ja nostetaan sellaisia asioita, mitä vanhemmat kokee tärkeiksi. Samaan tien alkoi virjäämään se, että mitäs me voitaisiin tehdä yhdessä. Siitä sitten ei aikaakaan, kun meillä oli WhatsApp-ryhmä pystyssä Momsit, jossa oli myöskin Popsit, eli isätkin sitten mukana, äidit ja isät. Ja siellä me oikeastaan sitten tähän päivään saakka, neljänteen luokkaan saakka ollaan sovittu ja järjestetty yhdessä, eletty sitä arkea yhdessä. On paljon helpompi ottaa opettajankin yhteyttä, jos on jotain kotona vaikka haasteita tai joku asia koulussa mietitty tai jos on tavattu monta kertaa ja opittu tuntemaan. Ja se tietysti myöskin tiivistää sen luokan yhteishenkeä ja rakennetta, kun vanhemmat tuntee toinen toisensa. Me näytetään vanhempina lapsille, miten elämässä voi toimia. Ja mä uskon siihen esimerkin voimaan, siihen yhteisölliseen esimerkin voimaan, että se kantaa niin monella muullakin alueella sitten lasten elämässä. Yhdessä me todellakin voidaan tehdä paljon sen meidän lasten, meidän yhteisten lasten turvallisen lapsuuden eteen täällä koulumaailmassa. Joskus musta se yhteistyö ja yhteisöllisyys kuulostaa jotenkin kauhean isolta ja vaivalloiselta tai jotain, mutta et niinku ihan oikeasti se syntyy sieltä ihan pienestä. Vanhemmilla on paljon mahdollisuuksia osallistua lastensa koulun kehittämiseen. Haluaisitko sinä tehdä enemmän? Ja jos haluaisit, mitä?